Kyllä. No se on hyvin mahdollista, koska nuoruusiässä kuitenkin niin ikätovereiden hyväksyntä on niin kuin sosiaalisesti aivan älyttömän tärkeä palkinto. Se, että kuuluu joukkoon, kuuluu ikätoverien piiriin ja on siellä hyväksytty ja on niin kuin ikään kuin oikeanlainen ikätoverien silmissä. Niin jos nuori joutuu, varsinkin jos on laajamittaista tällainen digitaalisin menetelmin tapahtuva niin kuin syrjintä ja kiusaaminen ja häirintä ja ilkeyksien kasaaminen yhden päälle, niin totta kai se sitten alkaa näkyä kaikilla elämänalueilla, ja yksi nuoren toimintakyvyn tärkeä elämänalue on koulusuoriutuminen. Tietenkin sinne voi liittyä se, että ihan pelottaa se kouluun meno, jos tuntee nämä kiusaajat ja tietää, ketä ne on ja ajattelee, että tapaa ne siellä koulussa. Mutta sitten tietenkin, jos huomiota menee tällaiseen asiaan koulupäivän aikana, jos tätä digihäirintää tulee kanavilla älypuhelimeen tuntien aikana, niin se haittaa keskittymistä ja ylipäänsä sitten yleensä nuoren koulusuoriutumisessa näkyy se, jos hän on kuormittunut, niin se alkaa vaikuttaa negatiivisesti siihen, että jaksaako keskittyä kouluun ja miten siellä sitten menestyy. Kiva, että nuorten mielenterveys kiinnostaa ja onnea kampanjalle.